Tickle Your Fancy, Sara täällä taas. Meillä on ollaan tosiaan taas täällä mun kotona ja seuraavaksi olisi luvassa treenivideo 4. Eli kotitreeniä taas tiedossa. Ja nyt on taas vähän astetta haastavampi treeni luvassa ja meillä on tällä kertaa vähän kyykkyhyppyjä. Ja sitten sen jälkeen tulee vähän semmoista reisiä joustoja ja käsiä lisäksi. Ja sitten tehdään vielä vähän vatsalihaksia. Elikkä ihan menevä paketti taas. Joo, lähdetään liikkeelle. Niin, tosiaan, mitä tarvii tähän treeniin, niin mulla on taas 1,5 litran vesipullot täällä täytettynä. Ja jos löytyy käsipainoja tai muita teet kotona, niin ottakaa niitä, mutta näillä pärjää kyllä ihan hyvin. Elikkä sitten lähdetään liikkeelle niistä kyykkyhypyistä. Eli lantiolevinnon haara. Meillä on kädet ylhäällä koko ajan. Ja taas on suunnilleen tuohon 90 asteen kulma tai voi olla alempanakin ihan miten haluaa, mutta lähdetään tästä. Ja koko kantapohja tai jalkapohja pitää olla maassa, eli ei niinku lähdetä irrottelemaan niitä. Ja tästä hyppy, palautus, jalat pysyy maassa, ojenna varpaat tuossa ylhäällä ja tuo alas takaisin. Selkä suorana koko ajan. Ja näin. 15 kappaletta näitä. Tapahtaa niin kauhean. Okei, nyt on kyykkyhypyt tehty. Ja seuraavaksi tehdään taas vähän lisää jalkoja. Elikkä nyt otetaan nämä juomapullot avuksi. Eli 1,5 litraa kipale. Ja otetaan tämmönen leveä haara. Polvet varpaat samaan suuntaan. Ja ote pulloista tämmönen. Ja mennään vähän tolleen valmiiksi kyykkyyn. Ja liike menee näin. Elikkä joustetaan jaloista. Nostetaan samalla kädet ylös. Nyt palautetaan näin. Sama juttu, mutta nyt viedään kädet sivulle. Ja palastaa. Selkä suorana. Katse edessä. Hartiat pysyy alhaalla. Näin jatketaan. Näitä taas se 15. Ja jos tuntuu, että käsien ote lähtee lipsumaan näin, niin ne voi kääntää tälleen päin. Okei, eli nyt on reisejä ja käsiä tehty ja siirrytään videon viimeiseen osuuteen eli vatsalihakseen perinteisesti. Ja tosiaan selinmakuulle kädet voi olla ihan tässä vieressä vaan. Nostetaan taas jalat tänne ylös ja kohti kattoa. Ja nyt ideana on se, että käsillä ensin taputetaan reisien taakse ja tämän jälkeen kurrutetaan tuonne varpaisiin. Eli noin ja varpaisiin. Ja uloshengitys joka kerta kun tehdään rutistus. Ja vatsa on koko ajan jännittyneenä, eli ei anneta sen levähtää. Viimeinen vielä noin. Siinä tuli taas 15 täyteen. Ja siinä oli sitten sen treeni numero 4. Elikkä joo.
Kertokaa ihmeessä mielipiteitä, mitä tykkäsitte, ja kysymyksiä ja kommentteja ihmeessä pistäkää. Ja tosiaan tässä taas sama juttu kuin aina ennenkin, eli meillä on ne kyykkyhypyt, sitten tuli niitä joustoja, joissa oli ne kädet mukana, ja nyt tuli näitä vatsalihaksia, eli jokaista 15, ja sitten taas alusta, ja taas kerran alusta, eli 3 kertaa läpi. Ja joo, ensi kerralla olisi luvassa sitten vähän rankempi treeni, eli lupaan, että on tulossa aika kovaa settiä, että olisi vähän sellaista toiminnallisempaa vuorossa ensi kerralla, mutta sinne sitten.